No hei, täällä ollaan. Kiitos siitä kaikille niille, jotka olivat mukana aktiivisesti tuolla pitkin toreja ja raitteja, ja niille, jotka antamalla äänensä olivat tukemassa. Kiitos vielä kerran kovasti. Minä olen suorastaan innokas aloittamaan. Taitaa olla 5. kauteni eduskunnassa, mutta pienen tauon jälkeen sitäkin reippaamalla mielellä. Tänään on alustavasti täällä vasta järjestäydytty, mutta jo ensi viikon alussa eduskunta sitten virallisesti alkaa valtakirjojen tarkistuksen jälkeen toimia. Jotenka hymyillä taas kun tavataan ja pidetään yhteyttä. Kiitos.